Hello! Tänään osallistutaan Helsinki B400 brevetille. Elikkä 400 kilometriä ajoa, 27 tuntia aikaa. Taukoja saa pitää niin paljon kuin haluaa. Tänään reitti menee Helsingin Pukinmäestä Lahden kautta Padasjoelle ja sieltä palailee sitten Hämeenlinnan kautta takaisin Tullinpuomin Shellille. Sanoin tarkoituksella osallistutaan brevetille, en että ajetaan 400 kilsaa. En ole aiemmin näin pitkää pätkää kyllä ajanut. Viime vuonna 300 oli maksimi ja siitä pitäisi vielä 100 jaksaa enemmän. Ja joka kerta olosuhteet ja oma fiilis on vähän eri. Lähdetään polkeen ja katsotaan mihin päästään. Jep, 11 ajettu. Se tarkoittaa, että 10 on täynnä ja pitää pistää prosessi kuntoon ja vähän hiilariin. Mä oon täällä viimeisenä tapani mukaisesti. Yritän pitää tasasta efforttia. Kiva ajalla. Vähän sataa, täys sadevarustus, jossa sitten tulee jotenkin hiki. No niin, kello 7.58 ja 20 kilsaa tulta. Sade kyllä kiihtyy. Vaikka tuleekin vähän hiki, niin mä luulen, että sadevaatteiden pukeminen tällä ennakkoon oli oikea ratkaisu. Mutta esimerkiksi sillä Turun reissulla viime vuonna niin tunnin katselin, että pitäisikö laittaa, ja sitten kun laitoin sen jälkeen, niin kaikki kamat olikin jo märkiä. Sitten pussille. Kyllä. Sataa ropisee. kilsaa on ajellut tässä. Tänään saakin ajaa koko rahaa edestä. Vielä tuntuu pyöräily kiinnostavalta. Tässä vaiheessa ehkä järjestäjille kiitos, että tämmöistä toimintaa on. Eli Randonneurs Finland osallistumismaksu huikeat 1 euro. Vuosimaksu 10. Voin suositella toistaiseksi. Joo, nousumetrejä on tässä vaiheessa 400. Viime vuonna opin, että se on nyt semmonen lähinnä arpa-luku. Tässäkin oli Ride with GPS yli 5000 metriä nousua. Kun siirsin Garminiin, niin oltiin muistaakseni alle 3 tonnin. No, mä luulen, että se mitä tosta voi päätellä tosta korkeusdatasta on, että nousu on enemmän menomatkalla kuin tulomatkalla. Eka epävirallinen stoppi olisi 50 kilsan kohdalla jonkinlainen kotileipuma. Varsinainen ensimmäinen kontrolli vasta saa Hollolla 142 kilsaa. Tässä voisi olla syytä täyttää vähän vesipulloa.
Kahvi ja voisilmäpulla. Paras eväs. Pientä välien selvittelyä. Oh. 70 kilsaa. Sade jatkuu ja kai se pitää se ennuste paikkaansa, että 3 tuntia se vielä tästä eteenpäin jatkuu. Voisi olla satamattakin. Nämä mun 10 vuotta vanhat Gore-Tex varusteet on vähän niin ja näin ton vedenpitävyyden suhteen. Mutta hienot maisemat niinku. Upea reitti, niin kyllä silleen kelpaa. Ei tarvitse pimeässä vetää. Sikäli tää kyllä muistuttaa entistä harrastustani purjehdusta, että istutaan tunteja sateessa ja vauhti ei juuri päätä huimaa. En oo ihan ollut vesielementtiä nyt. Ehkä tää sade on ollut niin vallitseva vesielementti tänään. Orimattila. Tää on varmaan kiva kesäkaupunki. Prisma ja kaikkea. $110 tässä nyt on kai tultu. Vähän vastaiseksi mennyt tää tuuli, niin sekin syö noihin tehoihin, nopeuteen. Ihan hauska täällä vielä on ollut mennä. Joo, 120 banaani. Vielä 100. Mutta luonto kiittää. Hello. No niin, eikä kontrollipaikka. No niin, joku 10 tultu tauon jälkeen, tai ekan kontrollin, jossa myös hieman vähän hese-kasviskerros ateriaa ja yllättäen taas energiaa piisaa. Se oli aika paha se pysähtyminen määrissä vaatteessa ja sen jälkeinen horkka. Varmaan 5-7 kilsaa piti polkea ennen kuin sai taas paikat lämpimäksi. Tämähän on tuttu reitti 300. Kiva nähdä vähän jotain päiväpallossakin. Viimeksi piti mennä tuoksunvaraisesti. Aika mäkistä tää on kyllä. Kello on about 16.25. Nyt voin ehkä sanoa, ettei enää sada. Aika märkä keli on. Mitäs tuolla? 75 kilsaa lasissa.
Kaukkinen, 182. Aika varma, että aika hyvä kesäkaupunki tää Kaukkinen. Manun bar. Lopultahan K-Market. No nyt kelpaa. Aurinko paistaa, linnut laulaa. Lämpöä varmaan 16 astetta. Tämmöstä mä ajattelin, että tää on koko päivä. Silloin kun ilmoittaudun, mutta säännöstä hieman muuttuu. Nyt on taas kova meno. No aika nättyy tässä järven pinnalla. Tykitellään vähän gravelia. No nyt on kyllä niinku vähän parempi laatuinen vesielementti. Tuli sopivasti just 200 täyteen. Upea mesta. Kulkkilan harju. Tässä vaiheessa tuntuu, että kannatti ajaa se paristaa kilsaa. Suuri osa sateessa. Mutta tästä ei tarvii silleen kummasta matikkaa, kello on 18.14. Aika myöhään menee. Katsotaan nyt statistiikkoja. Nousumetrit 1863. Tää onkin hyvä. Nyt pieni ylämäki, mutta grade -3%. Voi olla tostakin johtuu, että tää nousumetrihomma on vähän mitä se on. Kritsia. Suomen terveysruokaa. Mutta parempi kuin ei mitään. Tämän vuoden pyöräharjoittelut on kyllä ollut aika vähissä. Viime viikonloppuna ehdin yhden 100 kiskasta ja sitten ihan muutama 20 lenkki. Tää voi olla yllättävän haastavaa, mutta aika muista. Pieni hartiajumppa. Vähän meinaa jumittaa täältä. Muun muassa. Padas joku. Tää on varmaan kiva kesäkaupunki. Kontrolli 2. Leimat haettu. 08. Tässä on valmiina nämä yövarustukset. Markettivalo ei toimi enää. Varavalo. Tää hommaa siihen uudet patterit.
No niin, hoplaa. Mä oon ajanut 250 kilsaa ja aurinko tässä pikkuhiljaa alkaa laskemaan, eli päästään yöajo touhuihin. Ihan hyvin lukee tällä hetkellä, niin kuin omaan tasoon nähden. Pääsen mun runkonopeutta reilu 20 tässä näin. Se mikä jännittää on, tuleeko joku yön hidastuminen niin kuin talvipäivän seisausajossa monestakin syystä niin tästä kilometreistä johtuen ja myös väsymyksestä. Sankolantie. Joo. Minkälainen paikka tää Lammi? Taatusti hyvä kesäkaupunki. Salainen ase. Vähän musaa loppuvaiheeseen. Mittarin mukaan 300 täynnä. Aletaan olla tuntemattomilla vesillä. En ole koskaan tätä enempää polkenut. Toinen mitä mietin on, että onkohan tää Hämeenlinna kiva kesäkaupunki. Ei oikein näe. Eiköhän se oo. Sitten vikalevi. Mikäli ja Hyvinkää. 3/5 kesäkaupunki. Pupu. Voitosta. Edellinen oli Riihimäki, nyt ollaan Hyvinkäällä. Hyvä. Vähän meinaa kyllä uni painaa tässä vaiheessa. Ja nyt tuntuu, että vähän siitä syystä vauhtikin hidastuu. Jatketaan. Kello on 3:25 ja mittarin mukaan tullut 3:52. Sen verran silmä luppaa tässä näin, pakko vähän doppaa energiajuomaa. Et pystyy jatkamaan. Ja jotain taateli keppiä. Hyvä puoli on se, että aurinko alkaa pikkuhiljaa nousemaan. Varmaan se viristää ja ehkä lämmittääkin. Nyt on ehkä kylmin hetki yöstä. Salainen ase. Kuivat sukat. Olisiko Tuusula? Vantaa.
385. Vahva suorittamisen maku niinku. No, kai tää joskus loppuu. Onko ego kirjoittanut tsekkejä, joita keho ei voi lunastaa? Siinä kysymys. Tämä lainaus tietenkin Top Gun -elokuvasta. Se pistää Garmin lataukseen. Low battery. Vähän sama itse. Aika pahasti potkii vastaan. Paljon 393 näyttää tää. Helsinki. Loppu suora, eiköhän tästä maaliin päästä. Aikamoinen reissu. Pitää nyt vähän pureskella, että minkälainen tää olikaan. Oliko se hyvä juttu? Tässä vaiheessa en voi varauksetta suositella. Haetaan vielä leimat. Vielä leimat tauluun. Se on siinä. Sitten vaan pitäisi keksiä, että pääsee kotiin.